Mulla on tällä hetkellä 4 Shetlannin lammaskoiraa ja 2 border collieä. Ja kun me ollaan harrastettu agilityä silloin aluksi, niin oli näitä Shetlannin lammaskoiria, nopeita koiria siihen. Ja sitten tehtiin pientä kasvatustyötä mun tytön kanssa. Sitten innostuttiin lammastyöstä, niin sitten tuli nämä paimentavat border colliet matkaan mukaan, jolla toki harrastetaan sitten muutakin lajeja aina silloin, kun ehditään. Mun nimi on Päivi Kilponen ja olen siis koirahieroja ammatiltani. Ja sillä ammattinimikkeellä teenkin sitten töitä, vaikka siihen on jatkokoulutuksia sitten tullut tässä käytyäkin niin kuin ammattia, omaa ammattia edistämään. Ja asustellaan koiralaumamme kanssa tuolla Orivedellä. Eli sieltä mun työmatkani sitten tuo tänne Lempäälään Tampereelle. Ja tässä tehdään tällaisella yhteisyrityksellä kuin Jodok Oy. Eli meitä on tässä yrittäjiä monia, että ollaan haluttu tehdä niin, että ei tehdä yksin. Jossain vaiheessa innostuin sitten opiskelemaan myös ihmishierojaksi. Tosin se maailma ei sitten jostain syystä kiehtonutkaan ihan niin paljon kuin tämä eläinpuoli, mutta eipä mistään ole haittaakaan ollut koskaan taas sitten ammatissa. Olen myös ammattitutkintojen arvioijana ja näyttötutkintomestariksi kävi jossain vaiheessa, että ymmärrän myös tämän ammattitutkintojen niin kuin tämmöisen asiarungon, niin se olen katsonut, että on kiva opiskella tähän oman ammatin ympärille niin paljon kuin mahdollista tukemaan sitten kaikin tavoin tätä ammatin tekemistä. Mun tyypillinen hoitopäivä, jos mä teen näissä tiloissa ihan asiakkaita, niin on 5-8 koira-asiakasta. Ja se on sitten niinku sellainen hoitopäiväksi, sanon aina niitä. Sitten mä pyrin yhden päivän viikossa valmistelemaan seuraavaa kouluviikonloppua. Eli siihen menee aikaa käydä opiskelijoiden töitä läpi ja tutkia niiden projektikoira-asiakkaiden käyntejä, että se on ihan tätä kouluun liittyvää. Sitten meillä on tosiaan joka toinen viikonloppu täällä ne lähipäivät, lauantai, sunnuntai, mitkä on täyttä koulutusta sitten, että ne on taas niinku opetuspäiviä. Että tässä on mun niinku tyypillisiä työpäiviä. Sellainen herkkyys hoitaa eläintä pitää olla siinä matkassa eri tavalla kuin ihmisen kanssa. Että eniten se ehkä eroaa siitä, että ihminen voi koko ajan sanoa, että nyt sattuu ja älä niin lujaa. Ja koirasta se pitää sitten jotenkin aistia, tuntea, fiilistellä, seurata ilmeitä ja olla sillä tavalla herkempi ymmärtämään sitten sen viestejä, koska se ei puhu meille koskaan mitään. Useinhan tarvitaan siis monta hoitokertaa, että aina jutellaankin siitä, että mitä siellä on tullutkin sinne kehoon, niin ei ne ole kerrasta tullut ja eikä niitä kerralla sieltä poiskaan saa. Että monesti semmoinen 5 kertaa on semmoinen aika keskiverto, että saadaan jo hyvää hoitotulosta, semmoista näkyvää, että voidaan sitten jatkaa normaalisti elämää. Se koira palkitsee, kun siitä näkee sen eron ja se kertoo sen sitten, kuinka kiitollinen se on koiran omalla kielellä ja sitten tavallaan se myös se omistaja, kun se huomaa sen eron, niin se on erittäin palkitsevaa.